No niin, tervetuloa tänne Neuvottelijakanavalle. Mulla on vieraana mahdollinen tuleva presidentti Pekka Haavisto. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Hienoa, kun pääsit tulemaan tänne. Ja, mukava olla täällä. Ollaan Punavuoressa, onko nämä tuttuja huudeja sulle? No nämä on aika tuttuja huudeja sillä tavalla, että mä oon asunut tuossa Albertin kadulla ja tämä oli oikeastaan se Albertin kadun ja Uudenmaan kadun kulmassa, että hyvinkin tuttua. Ja sitten kasvisravintola oli aikanaan tuossa Korkeavuoren kadulla ja olin pullakuskina muun muassa siellä ja joskus tiskaamassa. Esa Saarisen yksi ruma kirja tulee mieleen, että erektio Albertin kadulla, mutta olitteko naapureita? Jossain lähistöllä varmaan tuo Esa silloin asui, että joskus näin kadulla. No sitten tämmöinen pieni icebreakeri, niin mä oon opiskellut tuon Olli Muuraisen kanssa ja sulla on ollut aikaisempiakin kampanjoita, niin jäi mieleen semmoinen flashmob tuolta rautatieasemalla, jossa ruvettiin laulaan Finlandia, niin pitäisikö maamme laulu vaihtaa Finlandiaksi? No se flashmobhan oli todella hieno siellä Kaiku-aseman hallissa ja upea video siitä, mutta täytyy sanoa, että mä oon sen verran tämmönen historianörtti, että kun on lukenut talvisodan ajasta vuodelta 40, kun Ella Eronen on lausunut maamme laulua Tukholman stadionilla, Vårt Land, ja se on siellä niin kuin mennyt läpi koko yleisön ja sen jälkeen sitten tätä on toistettu eri puolilla Ruotsia ja kerätty rahaa Suomelle ja näin poispäin. Niin kyllä tällä maamme laululla ja Portland Runebergin runolla niin on ollut iso merkitys meidän historiassa. Joo, ja itse asiassa itsenäisyyden aika, niin luin tätä Jared Diamondin kirjaa näistä historiaista, niin siinä mä ymmärsin, että Venäjän imperiumi lähti sotiin Japania vastaan ja sitten ne hävisi sen. Siinä oli semmoinen teoria, että tämä oli itse asiassa ehkä isoin syy, miksi me päästiin itsenäiseksi, ei niinkään Leninin jalomielisyys, vaan hävitty Japanin sota. No, saattaa se olla näinkin ja tietysti ilkeät kielet sanoo, että saksalaiset tuki kovasti Leniniä ja hänen valtaan pääsyään, että siellä oli tämmöistä ulkovaltojen vaikutusta, mutta kyllä kai tsaari-Venäjä oli käyttänyt loppuun kaiken voimansa. Ajattele kuitenkin millainen maauriusjärjestelmä ja tällainen jäänyt modernisaatio kokonaan tekemättä. Mä luulen, että se vähän niin kuin Neuvostoliitossakin sitten, se kaatui ikään kuin siihen omaan mahdottomuuteensa. Ja tietysti suomalaiset osasivat taitavasti käyttää tilanteen, niin kuin usein olemme onnistuneet käyttämään. Ehkä samanlainen reunakohta voisi olla jopa nyt, koska hyökkäyssota Ukrainaan myös ei mene Venäjän kannalta hyvin, niin sitten tavallaan tämä suur-Venäjän imperialismi ottaa ehkä tästä samantyyppistä murroskohtaa kuin silloin yli 100 vuotta sitten. No joo, mä oon ajatellut paljon tätä Prigozhinia ja tätä juhannusmarssia kohti Moskovaa ja ensinnäkin tietysti kiinnostavaa oli se, että sitä ei pysäytetty Rostovissa eikä sitä pysäytetty seuraavissakaan etapeissa, eli miten oli niin, että suurvalta ei pystynyt heti estämään tämmöistä marssia kohti pääkaupunkia ja Prigozhinhan vertasi sitten tilannetta vuoden 17 tilanteeseen ja sanoi, että on samanlainen tilanne kuin se, että vihaiset sotilaat heittää mädän tsaarin ulos ja tietysti vertautuhan se monella tavalla siihen, että pettyneet sotilaat, jotka on kärsineet Ukrainan rintamalla huonosti johdetuista sotatoimista, niin on vihaisia ja ärtyneitä, ei ilmeisesti tarpeeksi vihaisia, mutta tietysti se ongelma oli se, että Prigozhinin politiikka olisi ollut sotia vielä tehokkaammin Ukrainaa vastaan ja olla vielä aggressiivisempi, eli voidaan nähdä vielä tietysti semmoinenkin vaihe Venäjän historiassa, että ikään kuin se post-Putin tai Putinin jälkeinen johto niin on vielä nationalistisempaa ja vielä imperialistisempaa, kuka tietää. Joo, käytiin tästä muuten siis Pekka Toverin kanssa jakso siitä aika tuoreltaan sen hullun juhannusviikonlopun jälkeen, että olisi kyllä uskomaton tilanne. Ehkä yksi tämmöinen kaiku, mikä on just tullut pöydälle, on tämä Azerbaidžanin ja Vuoristo-Karabahin ja Armenian välinen kiista, että eikö siihen liity Venäjän tavallaan heikkous myös? Siihen liittyy Venäjä, mutta ehkä sillä tavalla kiinnostavalla tavalla, että kun silloin kun vielä oli mahdollista tavata Venäjän ulkoministeri Lavrovia, niin tämä oli yksi kiistoista, joita kävimme läpi ja hän niin kuin pyyhki hikeä otsaltaan ja sanoi, että Venäjä on molemmilla puolilla, että hän voitte tämän tavalla ratkaista tai pakottaa ratkaisua, niin hän pyyhki kyllä hikeä otsaltaan ja sanoi, että saisikohan tähän yhtään apua jostakin muualta. Että ilmeisesti on, voin kuvitella Nagorno-Karabahin koko, Vuoristo-Karabahin koko historia, niin se on hankalasti ratkaistavissa. Ja olen tavannut sekä Azerbaidžanin että Armenian edustajia myös tämän viimeisimpien sotatapahtumien jälkeen. Ja siellä tuli kyllä mieleen, että jo pelkästään se kielen käyttö, miten toisesta osapuolesta puhutaan
ja se täydellinen toisen syyllistäminen, niin sitä on sekä johdossa että ilmeisesti tavallisissa kansalaisissa, ja niin kun sieltä pääsee yli etsimään sitten sitä ratkaisua, niin se on pitkä matka. Joo, ja tässä on siis Turkki liittyy kai sillä tavoin, että sekä Israel että Turkki niin kuin tavallaan ensimmäisen kerran näytti näiden sotadroonien voiman siellä, ja tässä ekassa kahakassa, ja sitten tavallaan nyt sitten eikö enemmän kuitenkin Venäjän Armeenian puolella? No siellä on varmaan semmoista lukkarin rakkautta, usein ajatellaan näin, että siellä on enemmän Venäjän sympatiaa, mutta voi ehkä ajatella näin, että se konfliktina ei hyödytä oikein ketään sillä tavalla se niin kuin sillä alueella, että niin kuin nähdään nyt sitten, nyt alkaa pakolaisvirrat lähteä Vuoristo-Karabahista ja tulee uutta pakolaisuutta, että se on myöskin naapureille vaikea paikka. Tässä sitten, kun olit edellisessä hallituksessa ulkoministeri, niin oikeastaan tämä Turkin Venäjän asetelma liittyy sillä, että itsekin siinä tuon 2022 multa kysyttiin mielipidettä siihen Naton lukkotilanteeseen, niin mä siinä arvelin, että teillä voisi olla tämmöinen hyvä poliisi, paha poliisi, ja ehkä jos Marininkin ottaisi siihen joku neutraali poliisi mahdollisuus, eli koska siinä nyt oli nimenomaan tämä Erdogan oli, ja sitten pienemmässä roolissa sitten Orbán Unkarissa päättämässä siitä kaksi viimeistä 30 NATO-maasta, niin, ja että pystyisiköhän siinä jotenkin olemaan yksi teistä tavallaan kauhean lähellä Erdogania ja sitten muut tavallaan tiukkana. Oliko teillä tämmöistä roolijakoa siinä? No ei ehkä ollut roolijakoa, mutta jos palaa vielä sen verran siihen kevääseen 22 ja Suomen NATO-jäsenyyteen, että sinä hetkenä, kun se oli meille selvää, että nyt Venäjä on hyökännyt Ukrainaan, muuttanut dramaattisesti koko Euroopan turvallisuustilannetta, ja nyt on se valintatehtävä, että lähdetään Naton jäseneksi ja pyritään saamaan vielä Ruotsi mukaan, niin tämähän ei ollut ollenkaan kaikille NATO-maille mitenkään ilmeistä. Oli NATO-maita, keskeisiäkin NATO-maita, jotka sanoivat, että hei, älkää nyt eskaloiko tilannetta keskellä konfliktia. Että tässä on tällainen tilanne, vielä käydään Istanbulissa rauhanneuvotteluja, kun käytiin pari ensimmäistä kuukautta, ja jotkut olivat aika optimistisia, että vielä syntyisi joku järkiratkaisu tähän tilanteeseen, ja silloin nähtiin, että tämä tuo uuden elementin, tämä Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyys, ja mehän jouduttiin käymään systemaattisesti läpi kaikki NATO-maat kertoen, miten me tämä nähdään, miten me huolehditaan omasta puolustuksestamme, ja miten me ei tulla taakaksi NATOlle tämmöisessä tilanteessa. Ja totta kai sitten jouduttiin vähän varautumaan tähän pitkittyneeseen jäsenyysprosessiin myös sitä kautta, että kysyttiin erilaisia turvalupauksia mailta ja saatiinkin niitä, joista oltiin tietysti tyytyväisiä. Mutta se oli tietysti Unkari ja Turkki on noussut siinä niin kuin kepinnenään, mutta tämä prosessihan sisälsi oikeastaan keskustelut kaikkien kanssa ja silloin Suomeenhan tuli vieraiden virta silloin keväällä 22 ulkoministereitä ja muita tärkeitä päättäjiä juuri sen takia, että haluttiin eri NATO-maissa ymmärtää, mitä tämä merkitsee NATOlle ja mitä NATO hyötyy tästä, jos Suomi ja Ruotsi tulee mukaan. Joo, ehkä tuosta 22 keväästä, niin toi Mika Aaltolalla ja sitten tuolla Risto ja Penttilällä tuntuu olla vähän eri näkemys siitä, kuinka tiukkaa se tavallaan vastustus tälle NATO-hakemukselle oli, että Risto ja Penttilän kirjassa oikeastaan suoraan sanottiin, että melkein kiellettiin, että joku kielsi, että äläkään nyt laittako, mutta sitten taas Mika Aaltolan näkemystä ei tämmöistä niin kuin aktiivista vastustusta ollut, että oli ehkä näkemystä, että aika huono, mutta onko sulla, pystytkö kiistaa hieman varoittamaan? No, en voi ihan kaikkia avata, mutta voin sanoa näin, että se ei ollut mitenkään itsestään selvää, että kaikki tukevat tässä tilanteessa. Joo. Suomen ja Ruotsin NATO-hakemusta oli niitä ajatuksia selvästi, että se pitäisi tapahtua rauhallisempana aikana, jolloin ei ole tämmöistä aktiivista konfliktia, ja siinä jouduttiin tekemään kyllä ihan lobbaustyö. Sitten jos mennään tähän Unkarin ja Turkin rooleihin, niin Unkarin osalta oli oikeastaan aika selvää, että he tulevat tekemään päätöksensä sitten, kun Turkkikin tekee päätöksen. Mutta Turkin osalta varmasti oli niin, että olisi voinut nopeuttaa Turkin Suomea koskevaa päätöstä, jos me oltaisiin haluttu irtautua Ruotsista hyvin nopeasti. Ja sitä ei haluttu tehdä. Me oltiin ikään kuin houkuteltu tai viekoteltu Ruotsi tekemään mielestämme erittäin hyvä päätös, mutta haluttiin myöskin kävellä Ruotsin kanssa tämä matka yhdessä. Ja sitten kun tultiin sinne
niin sanotusti viimeisille rajoille vuoden 2023 alussa, kun nähtiin näitä koraanipolttoja, nähtiin tilanteen mutkistuvan entisestään, niin silloin tuli tietysti se kysymys, että nyt tulee hetki, jolloin niin kuin tärkeintä on pitää myös omasta turvallisuudesta huolta. Että tämä ei voi venyä liian pitkäksi Suomen osalta tämä odotusaika. Ja silloin sitten meidän tiet onneksi aika, voi sanoa nyt aika pehmeästi, erosivat silloin keväällä 2023, mutta me haluttiin olla mukana koko ajan, kun Ruotsinkin asia käsitellään, oli tämä kolmikanta Turkki, Suomi, Ruotsi. Joo, mä haastattelin tuota Torstilaa, joka oli pitkään ollut Unkarin suurlähettiläs ja myös Martti Ahtisaaren avustaja, niin hän sitä oikeastaan kummasteli sitä Unkarin tavallaan linjaa, kun se on kuitenkin ollut veljeskansa ja tavallaan, että miten ne niin kuin lähti sitten tavallaan tämmöiseksi niin kuin apupahaksi poliisiksi Erdogan, että mitä ne siitä oikein hyötyy? Niin Unkarilla tietysti on semmoinen suuri energiariippuus Venäjästä, sitten sillä on kiista, voidaan kohta palata siihen, ollut pitkä kiista unkarilaisvähemmistön kohtelusta Ukrainassa. Ja kun mäkin istuin usein Unkarin ulkoministeri Sijarton kanssa, Peter Sijarton kanssa, meillä oli hyviä keskusteluja, hän oli hyvin avoin niissä keskusteluissa kahdenvälisissä, niin, mutta mä jouduin niin kuin menemään aika pitkälle historiaan ja sitten löysin yhdeltä kohdalta kiinteitä maata jalkojen alla. Ja se oli se, kun sanoin, että kun teillä oli kansannousu 1956, meillä ihmiset meni kadulle keräämään tämän kansannousun uhrien avuksi rahaa. Ja meillä oli Punaisen Ristin keräys vuonna 56, olin katsonut sen Ylen elävästä arkistosta. Ja silloin niin kuin tömähti. Silloin Peter Sijarto sanoi, että hän todella arvostaa Suomea tästä. Mutta heidän kokemuksensa 50-luvun historiasta on se, että kukaan ei auttanut Unkaria. Kukaan ei kiirehtynyt avuksi. Länsi oli lupailu ja lupailu, mutta kun venäläiset sotaväki tulee ja tankit tulee, Unkaria ei auteta. Ja hän sanoi, että tämä yksijäämisen kokemus on heidän DNAssaan. No sittenhän me päästiin heti yksijäämisen kokemuksiin, kerroin talvisodan kysymyksistä ja muuta. Että meillä on ollut erittäin hyvä keskustelu näistä historian tapahtumista. Mutta sitten tämä päivä, niin tiet on tietysti erkaantuneet monella tavalla. Joo, ja se on tavallaan itse, kun on tämmöinen sananvapauden ystävä ja liberalismin ja yksilönvapauksien ystävä, niin jotenkin tuntuu kurjalta, että tavallaan se tietynlainen Hannu Salama-tyyppinen uskon rauhan rikkomisen tätä kielto niin kuin tavallaan pelastaa Suomen ja tuomitsee Ruotsin tässä prosessissa, että se on jotenkin historian tuota ivaa, mutta nyt tässä kun tätä kuvataan, niin itse asiassa tuntuu, että tämä F-16-hävittäjät nyt tulee ehkä olemaan se lukkotilanne, että jos jenkit antaa sen F-16-vientiluvan Turkille, niin sitten tätä Ruotsi hyväksytään. Niin sanotaan niin, että kun Yhdysvalloissa on tavannut senaattoreita, niin kyllä siellä ymmärretään sitä, että heidän pitää antaa jotakin, se F-16 voi olla se asia, mutta yllättävän paljon sitten Yhdysvaltain senaatissa keskustellaankin esimerkiksi kurdikysymyksestä ja mietitään Turkin joitakin toimia ja kurdien painostusta ja mietitään tätä ihmisoikeusnäkökulmasta ja muuta, että hyvin samaa keskustelua kuin Euroopassa käydään sitten Turkin nykypolitiikasta ja sekin vaikuttaa tietysti Yhdysvaltain kantoihin. Ja kyllä nämä tilanteet muuttuu nopeasti, että nyt Puolakin, joka tuntuu olevan niin kuin Baltian maiden kanssa niin kuin kaikista vahvin. Tietyllä tavalla koko Itä-Eurooppa tuntuu olevan se niin kuin vahvin tätä Ukrainan tukia, niin nyt viljakiistasta johtuen niin tätä tuntuu ainakin kylmenneen niin kuin Ukrainan kanssa. Niin tässä on helposti se, että monissa eurooppalaisissa maissa ja varmaan monissa naapurimaissakin koetaan tiettyä apuväsymystä. Toisaalta ymmärretään se, että on pakko jatkaa. On tullut paljon pakolaisia. Sitten vielä tämä viljan hinnan dumppaus vaikutti maatalouden tuloihin naapurimaissa, kuten Puolassa. Että monet asiat voi kasaantua ja sitten voi olla se pieni yksi uusi asia, joka vähän niin kuin katkaisee kamelin selän. Ja sitten kun se jossain maassa lähtee, ei nyt ehkä katkeamaan, mutta notkumaan, niin heti naapurustossa tulee tämä ketjureaktio. Unkari esimerkiksi tuli taas esille sitten omilla varauksillaan hyvin nopeasti, kun Puola oli tullut taas esille. Ja tämän Ukrainan tukemisen ja Venäjän hyökkäyssodan pysäyttämisen niin kuin hienoin asiahan on ollut se, että Euroopan unioni on löytänyt oman sielunsa. Eurooppalaiset on tulleet yhteen. Euroopan unioni on pystynyt tekemään sanktiopäätökset. Euroopan unioni on pystynyt perustamaan rauhanrahaston kautta valtavasti aseapua Ukrainalle. Eli Eurooppa on toiminut tässä hyvin niin kuin jykevästi. Ja nyt me ollaan tilanteessa, jossa se välillä se torni vähän niin kuin heiluu, että pysyykö tämä torni pystyssä.
pienenä aasinsiltana Afrikkaa, josta kohta puhutaan, niin tätä Venäjän ja Ukrainan välinen Turkin takaama viljavientisopimus meriteitse, niin se kaatui tässä nyt keväällä. Ja sen vuoksi näitä viljavirtoja, jotka aikaisemmin meni laivoilla Afrikkaan, niin niitä on lähdetty tuomaan maateitse Euroopan läpi, joka aiheuttaa sit ongelmia näille Ukrainan naapurimaille. Tähän ehkä, jos ajattelee vielä sen verran pysyy Ukrainassa, että monet ajattelee, että diplomatia on kuollut, että nyt vaan aseet puhuu. Ja mä oon sanonut aikaisemminkin, että kolmessa asiassa diplomatia on toiminut. Yksi on ollut tämä viljasopimus, joka kuitenkin saatiin aikaan neuvoteltua Turkin YK:n avulla, ja toivottavasti sille saadaan jatko jossain vaiheessa. Toinen on ollut se, mitä tapahtuu Zaporizhzhian ydinvoimalan ympärillä. Hyvin heiveröisiä turvallisuustoimia, mutta turvallisuustoimia kuitenkin, jota kansainvälinen atomenergiajärjestö IAEA on vetänyt. Ja sen erittäin pätevä johtaja Grossi on itse ollut siellä kentällä. IAEAn ekspertit on mennyt Ukraina ja Venäjän rajan ylitse äärimmäisen vaarallisissa olosuhteissa, koittanut hoitaa sitä ydinvoimalan turvallisuutta. Ja kolmas asia on ollut vankien vaihto. Eli kaiken tämän kaaoksen keskellä Azovin tehtaan työläiset ja muut sotavangit, taistelijat, niin osa heistä on saatu vaihdettua Ukraina ja Venäjän välillä. Ja kun puhuin silloin Punaisen Ristin kanssa, tämän sodan alussa kansainvälisen Punaisen Ristin kanssa, niin he sanoivat, että tilanne on kaoottinen. Siellä voi vaihtaa vangin kahteen vodkapulloon yli rajan suoraan. Ja tästä kaaoksesta on päästy jonkinlaiseen järjestelmään. Ei ehkä vielä olla Geneven sopimuksen mukaisissa toimissa, mutta ollaan kuitenkin edistytty sitä alkutilanteesta. Tämä ydinvoima, kun tavallaan, miten näet siis yleensä ehkä Suomessa tämä koko energiatilanne, josta voitaisiin myös puhua, niin on oikeastaan tämän niin kuin Olkiluoto kolmosen ja myös toki uusiutuvan tuuli- ja aurinkoenergian muoto tullut balanssiin. Niin tavallaan mä en tiedä, onko sulla ydinvoimakuulma niin kuin muuttunut tässä vuosien aikana? No mä oon seurannut vihreissä paljon tätä keskustelua ja meillähän on uusi sukupolvi, joka on tämmöinen pien ydinvoimaloihin hyvin myönteisesti suhtautuva joukko ja ajattelen itse niin, että ehkä näissä ydinvoimalaitoksissa niin kyllähän ne riskit edelleen säilyvät, niin kuin Tšernobylistä Fukushimaan on nähty, mutta sitten jos vertaa ilmastoriskeihin, niin pitää ehkä tyytyä siihen, että jompikumpi riski on valittava ja ilmastoriskit on sitten tästä vielä suurempia. Se mitä hyvää on tapahtunut tietysti on ollut tässä uusiutuvan energian puolella, että vihreä transitio, vihreä siirtymä on nyt hypännyt oikeastaan Venäjän hyökkäyksen takia aivan valtavasti. On käynyt pienellä paikkakunnalla Suomessa, jos yhtäkkiä tuulivoimaa nousee ja aurinkopaneelita tulee vanhoille suopohjille ja näin poispäin. Pieksämäki oli esimerkiksi, siellä oli dynaaminen tunnelma ja oli kiva nähdä, että vihreä siirtymä on jollain semmoisella paikkakunnalla nyt totta. Verotuloja tulee. Ja sitten on tavannut tämän alan yrittäjiä, jotka oikeasti sanoo, että me ollaan siirtymässä osittain tämän vihreän siirtymän kautta sitten vetytalouteen, tulee vihreää terästä, jonain päivänä tulee sitten synteettisesti tuotettuja polttoaineita tämän vetytalouden tuotteena. Me tullaan niin kuin huikea vauhtia ehkä kokonaan uuteen teolliseen järjestelmään ja tämä on tietysti iso muutos. Joo, tuosta oli muuten siis SSAB:n tämä puhtaan energian kehitysjohtajakaan suomalainen, niin silloin massiivinen päätös se Raahe tuottaa 7% meidän päästöistä. Kyllä. Ja sitten samanlainen monsteri löytyy Ruotsista ja ne oikeasti nyt sitten pohtii, että kummalla mennään ensin ja toivotaan nyt, että arpa kallistu Suomeen. Kyllä. Joo, mutta tätä käydään ehkä siellä Afrikassa tässä välillä, niin palataan sitten noihin vihreä energia vielä uudestaan. Niin ehkä siis sen vuoksi, koska mä oon tehnyt tämän Juhana Torkin kanssa tämmöisen uusi neuvotteluvalta ja siitä tämä ensimmäinen versio, niin haastattelin sua, kiitos vaan kutsuit mut sinne eduskuntataloon, mikä oli silloin nuorelle miehelle hieno asia, niin silloin haastattelin myös Martti Ahtisaarta, niin tavallaan tämmöinen niin kuin rauhanneuvottelu oli tosi kova Suomen osaaminen tavallaan niin kuin neutraalina maana. Annoit siinä näitä neuvotteluteesejä nimenomaan tuohon Darfuriin liittyen, niin minkälainen paikka tämä Darfur on ja mikä se oikeastaan on? No Darfurhan on yksi maakunta Sudanissa, mutta onko se nyt suunnilleen Ranskan kokoinen tai miten se onkaan, että ne mittakaavat on tietysti niin valtavat. Sudan on erittäin suuri afrikkalainen maa ja siellä on nyt parhaillaankin menossa sisällissota, joka kattaa Darfurin, mutta myöskin pääkaupunki Karttumin, että ei ole rauhaa näkynyt. Mä tietysti kun nyt on ulkoministeri aikana keskittynyt muihin asioihin, niin aina kun näkee uutisia sieltä, niin huomaa, että hei, mähän tunnen ton tyypin, mä tunnen tonkin tyypin, ton kanssa vaan neuvotellut, ton mä tunnen, että se on semmoinen saman aikaan kihelmöivä tunne siitä, että näihin konflikteihin voisi vaikuttaa. Ja sitten
saan tietysti puhelinsoittoja sieltä näiltä ihmisiltä, mutta tällä hetkellä siellä on erittäin jännitteinen tilanne ja nimenomaan Länsi-Darfurissa on ollut nyt löytynyt näitä joukkohautoja ihan viimeisten taistelujen jäljiltä, eli paljon ihmishenkiä menetetty. Joo, ja tässä näitä neuvotteluteesejä oli tilan antaminen jopa tuntikausien kuuntelulla, eli ilmeisesti, en tiedä onko luonteeseen muutenkin semmoinen lehmän hermonen, mutta tätä ilmeisesti kestät paljon. Joo, kyllä ja sitten se ideahan oli siinä, että se on vähän sama kuin keittiön pöydän ääressä, että jos joku aloittaa tarinaa ja sitten sä sanot, hei mä oon kuullut ton tarinan 1000 kertaa, niin jos et sä kuule sitä loppua, niin usein ne muutokset tulee. Ne usein on sellaisia, että mutta aina olen ollut tätä mieltä, mutta tällä kertaa voin tehdä tämmöisen kompromissin. Mutta jos et sä kuuntele siihen kompromissiin asti, niin sulta jää paljon kuulematta. Joo, onko se vaan sitten tietyllä tavalla siis voisin tämmöinen Dale Carnegiein, kuinka saada ystäviä, menestystä ja vaikutusvaltaa, eli tavallaan kysellään miellyttäviä kysymyksiä. Onko se siis sen tyyppinen tekniikka vai? No se on sellaista, mä oon sanonut, että se on myötäkuuntelua. Että siinä on empatia, siinä on ikään kuin ymmärrystä sen toisen osapuolen tarinalle, vaikka se olisi kuinka outo tarina tahansa, mutta se on usein niin kuin hänen näkökulmastaan aukoton kertomus, miksi hän on aina ollut sitä mieltä, mitä hän nyt on. Ja kyllähän se vaatii semmoista, niin kuin, että sä hetkeksi luovut niistä omista lähtökohdistas ja meet sen toisen näkökulman ja toisen tarinan kautta siihen samaan konfliktiin sisään. Ja sit sä tietysti jossain vaiheessa palaat siihen, mitä sä tiedät kaiken kaikkiaan siitä konfliktista. Mutta mä oon käyttänyt tämmöistä sanaa, mä en tiedä, onko sitä olemassa kuin myötäkuuntelu. Joo, kuulostaa hyvältä ja tuntuu, että sulla on näitä vähän hankalien ihmisten kanssa, vaikka Teuvo Hakkaraisen kanssa kuuluisasti on tämmöinen myötäkuuntelutila. Kuunteleeko hän myös sua sitten? No meillä on paljon keskustelua. Pari viikkoa sitten tavattiin viimeksi, puhutaan Suomen politiikasta ja maailman asioista. Joo, sahatoiminnasta. Sitten toinen teesi on suorapuheisuus myös vastapuolelle epämiellyttävistä asioista. Niin tämähän voi olla aika niin kuin vaarallista. Tämä voi olla vaarallista, mutta yleensähän kukaan ei usko, että ihmiset ensimmäiseksi puhuu totta, varsinkin rauhanneuvottelutilanteissa. Ja sä voit niin kuin yllättää sillä, että sä puhut juuri niin kuin asia on, koska kaikki aina ajattelee, että siellä on jotain kommervenkkejä siellä takana ja nyt toi haluaa pelata tolla ja tolla tavalla. Niin vähän tämä, että jos ei mikään muu onnistu, niin kokeile totuutta, niin siellä voi niin kuin aloittaa myöskin. Että mä oon puhunut näiden ja näiden kanssa, ne sanoo näin ja näin. Mitä sä sanot tähän? Niin se totuudellisuus on niin kuin aika iso hyve myöskin sitten, että siinä tavallaan, jos sanotaan, että siinä myötäkuuntelussa on se miellyttämisen elementti, niin sitten totuudellisuudessa on se, niin kuin, että tässä puhutaan nyt aikuisten kesken oikeista asioista, eikä niin kuin jaaritella ja keksitä tarinoita. Niin tämmöinen radical honesty, mutta eikö sitten tämmöisessä joutuu kansanmurhatilanteessa puhua sitten niistä hirveyksistä ihan niin kuin suoraan? Kyllä, mä oon puhunut esimerkiksi semmoisen Al-Shabaabia lähellä olevan somalijohtajan kanssa siitä, että hänen kylässään kivitettiin tyttöjä erilaisten heidän mielestään tapahtuneiden rikosten vuoksi ja muuta. Ja niin kuin sanoin, että kansainvälinen yhteisö ei tule koskaan hyväksymään sua eikä sun porukoitas, jos te jatkatte tätä, mitä sä teet. Ja niin kuin tavallaan nostin sen niin kuin vaikeimman asian, aloitinkin sillä, että en puhulkaan rauhasta tai aseiden laskemisesta, vaan sitä, että sun kylissä, sun alueella rikotaan ihmisoikeuksia niin räikeällä tavalla, että kukaan ei halua nähdä sua neuvottelupöydässä. Sitten löytyy kolmas, eli tämmöinen positiivinen yllättäminen johdonmukaisella totuudenmukaisuudella. No se on ehkä vähän tätä samaa, että sä et kerro niin kuin eri osapuolille eri tarinaa, vaan pysyt niin kuin yhdessä, sit kun sä kerrot sitä omaa, mitä sä näet asiaan, niin sä et koita miellyttää, vaan oot johdonmukainen siinä, koska ne voi vertailla tietoja, osapuolet voi vertailla tietoja, mitä se sanoo sulle, aha, meille se sanoo näin ja näin poispäin, niin se johdonmukaisuus on tärkeä. Niin, eli niin ei luoda tämmöistä feikkitodellisuutta tai puhuta ohi. Ja sitten tämä on mielenkiintoinen, tämä viimeinen, varoitusten toteuttaminen, eli varoituksia ei anneta ennen kuin on pakko, mutta silloin ne myös toteutetaan. No tämä on semmoinen, että jos sä sanot, että jos joku asia tapahtuu, niin lähden neuvottelusta, niin sitten pitää lähteä siitä neuvottelusta. Jos sä panet jonkun ukaasin, niin sitten se pitää toteuttaa. Jos sä sanot, että sitten katkaistaan tilanne, niin katkaistaan se tilanne. Ja kyllä sitäkin pitää välillä tehdä. Se on tietysti äärimmäinen hetki, mutta on sitäkin kokeiltu. Joo, ja siis itsekin olen samaa mieltä. Siis tämmöinen niin kuin
sen oikeastaan voi kutsua niin kuin uhkaus ja varoitus, ja tuota, varoitus on semmoinen, mistä nyt ei välttämättä tarvitse toteuttaa, mutta niin kuin indikoidaan, että voisi näin käydä. Sitten uhkaus on semmoinen, että jos se muotoilee siihen muotoon, että tämä on vaikka nyt meille kynnyskysymys ja muuten lähdemme pois näistä neuvotteluista, niin sitten ei noin kannata sanoa, ellei sitten ole mahdollista kävellä. Joo, ja joskus se liittyy aikarajoihin, että vaikka yleensä lehmän hermoilla ikään kuin kello pysäytetään ja näin poispäin, mutta joskus on sellaisia tilanteita, että on pakko noudattaa aikarajaa. Että se voi liittyä fyysisen mahdollisuuteen olla läsnä niissä neuvotteluissa, on poistuttava jossain vaiheessa. Se voi liittyä myös johonkin, mitä siellä kentällä rintamalla tapahtuu. Sä tiedät, että jotain pahaa tulee tapahtumaan, jos tämä homma ei nyt tätä hommaa saada maaliin. Sitten se aikaraja, niin sitten tulee, kun aikaraja rikotaan, niin sitten lähdetään. Mm. Ja yleensä sitten kuitenkin juostaan toinen osapuoli juoksee perään. Joo, ja sitten näissä oli vaan, tämä on jo vähän vanhentunut, tai ilmastokehikko on tästä jo edennyt, mutta mainitsit silloin, että Kiotossa esimerkiksi japanilainen neuvottelija niin kuin itki julkisesti, että joo, tavallaan niin kovaa häpeää. Kyllä joo, ja hän sanoi, että -6% pois hiilidioksidipäästöistä, niin tämä tuhoaa Japanin koko talouden. Se oli niin kuin hurja, kun ajattelin nyt -6%, näin on aika vaatimaton. Joo, mutta tuota, toi Afrikka on mielenkiintoinen. Mulla oli siis tätä kokoomuksen Turun kansanedustaja Ville Valkonen, niin tuota, hän sitten kertoi, tuota, että hänen tuota, vaimonsa on tuolta Namibiasta, ja en mä siitäkään tiennyt yhtään mitään, ja siellä oli suomenkielisiä tätä ihmisiä vaikka kuinka, niin tätä, onko tämä Afrikka tämmöinen suuri tuntematon? No on se suuri tuntematon, ja siihen edelleen liittyy tämä niin kuin suuri leima, että joku asia on afrikkalainen, se ei ole nigerialainen tai etelä-afrikkalainen tai namibialainen tai etiopialainen, vaan se on afrikkalainen, ja niin kuin se edelleen sitä ajatellaan massana, joka on virhe, koska siellä on eri tavalla kehittyneitä maita. Sitten tietysti me nähdään nyt esimerkiksi Suomikin vähän kääntämässä selkäänsä, varmasti jos kehitysyhteistyövarat laskee, niin näille eri kehitysprojekteille. Mä Sudanissa joltain ystäviltäni kysyin Kiinasta, että minkälainen on se kiinalainen hissipuhe täällä Afrikassa. Ja sanoin, että se on hyvin yksinkertainen, siinä on kolme asiaa. Kiinalaiset sanoivat, että 70-luvulla meille sanottiin, että me ei selitä tästä karmeasta väestönkasvusta. Sitten me tehtiin väestöohjelma ja on pärjätty nyt aika hyvin, että jos teillä on Afrikassa ongelmana väestönkasvu, meillä on siihen ratkaisu. Sitten 90-luvulla sanottiin, että no nyt se väestönkasvu on ehkä ratkaistu, mutta Kiina ei koskaan ratkaise talousongelmiaan. No meillä on ollut semmoinen 5-7% tasainen vuosikasvu, että jos teillä on mitään talousongelmia täällä Afrikassa, me voidaan kyllä ratkaista ne tämä 90-luvulla. Ja sitten nyt sanotaan, että Kiina ei selviä ympäristöongelmista. Ja sitten sanoi afrikkalaisille partnerille, että meiltä nyt saisi sanoa, että halvimmat aurinkopaneelit ja halvimmat tuuligeneraattorit, että jos teillä on mitään ympäristöongelmia täällä Afrikassa, meiltä saisi tämän teknologian. Tämä on niin kuin ne kolme pointtia kiinalaisten hissipuheessa. Ja tämä sudanilainen partneri sanoi, että tehkää parempi puhe, niin he niin kuin kallistaa korvansa Euroopan puoleen. Ja siinä on vähän tekemistä. Näin on. Siinä ei paljon auta, että no meillä on tämä demokratia. Näin juuri, niin. Että siinä tulee joku sanoi, että kiinalaiset saa sairaala ja eurooppalaiset saat moraalisaarnan, niin se ei paljon lohduta. Että siinä tavallaan pitäisi olla se. Kiina tulee investoinneilla ja mehän tavallaan luovuttiin niistä suurista infrainvestoinneista, puhuttiin valkoisista elefanteista, epäonnistuneista projekteista, mutta jostain syystä näyttää niin kuin toimivan nyt tässä uudessa konseptissa. Joo, ja nämä kestää aikansa, kun nämä tulee. Mä muistan, mulla oli Eija-Riitta Korhola, joka on oikein fiksu meppi ollut ja kirjoittanut hyvän kirjan, niin siellä on vielä muutama vuosi sitten vähän ajateltiin, että onko nämä tuulivoimaprojektit sitten kuitenkaan kääntymässä, mutta sitten mulla on ollut monta ihan niin kuin teollisuuden edustaja ollut vaikka Korkian näitä konsultteja ja sitten ihan vaikka Carunan toimarikin oli täällä, niin tuntuu, että kyllä nämä nyt tuntuu toimimaan ja sitten vielä jopa se aurinko, joka tuntuu vielä niin kuin erityisen häröltä, niin sekin toimii Suomessa yllättävän hyvin, että täällä on puhdas ilma ja silläkin on merkitystä, että siis ei ole ilmansaasteita. Ja joo, ja kuulin uuden asian Pieksämäellä, että kun siellä on sitä kylmää suovettä siellä pohjalla, niin se aurinkopaneelin jäähdytys on hyvä hoitaa myöskin sitten, että siinä itse asiassa saa sen tuoton paremmaksi sitten tämmöisessä soisessa maastossa.
Joo, ja sitten turvesuo, joka tavallaan vähän niin kuin menetettiin se, ja sekin on niin kuin mahdollisesti tragedia, mutta sitten taas niille turvesuoille, niillä voi rakentaa niitä aurinkopaneeleita ja ehkä niiden alle vielä jotain näitä kasvihuoneita, että siis kaikessa on niin kuin mahdollista, ja sitten nämä saattaa loksahtaa sitten paikallaan, ja Olkiluotoonkaan ei kukaan oikein uskonut, mutta sieltäpä se sitten kivireen jälkeen tuli, että meillä on siis mun mielestä aika hyvä ja semmoinen optimistinen kulma tuossa niin puhtaaseen energiasta tällä hetkellä Suomessa. Onhan meillä muutama tietysti itselle läheinen tuo Rosatom, koska lähdin silloin hallituksesta, kun siitä päätettiin ja on ollut tietysti näitä virheinvestointejakin, mutta tämä on hieno hetki, jolloin nähdään tämmöinen vihreä siirtymä niin todellisuudessa. Joo, ja sitten nyt on siis myös tämä sekä aurinkovoimasta että tuulivoimasta, niin tulee siis ihan merkittäviä määrejä, ne on kilpailukykyisiä energiamuotoja, ja sitten että sähköautotkin toteutuu, ja kaksisuuntainen verkko, eli sä voit itsekin lähettää pien sähköä sinne verkkoon, että tämä on niin kuin mun mielestä aika mukava kulma. Joo, tämä on jännä, kun mä oon paljon ollut tuon teollisuuden ja suomalaisten yritysten Climate Leadership Councilin kanssa tekemisissä, ja joku siellä silleen vähän niin kuin löi nyrkkiä mun kanssa yhteen, että me tehtiin se, ja mä niin kuin mietin, että on itse asiassa, että oma tausta on ympäristöliikkeessä, hänen taustansa raskaassa teollisuudessa, ja jollain tavalla ne visiot on yhtäkkiä tullut niin kuin yhteen tässä vihreässä siirtymässä ja uudessa energiataloudessa ja näin poispäin, että on huikea muutos, mikä on menossa, ja eipä tätä olisi kukaan uskonut silloin, muistan 70-luvulla, kun puhuttiin luonnonsuojelusta ja ympäristöstä, niin käytettiin jopa tämmöisiä lauseita mun nuoruudessani, että luonnon saastuminen on välttämätön hinta, joka meidän on elintasosta maksettava. Ihan, sitä pidettiin ihan normaalina lauseena. Joo, ja siis tietyllä tavalla tämmöinen vastakkainasettelu niin tavallaan jotenkin samansuuntaisuudeksi ainakin pitkälti kääntynyt, mutta olisiko tässä niin kuin jotain opittavaa tästä muustakin identiteettipolitiikasta, että tätä joskus asiat vaan nyt sitten menee tai saadaan kääntymään oikeaan suuntaan, jos tulee onnekkaita tai viisaita päätöksiä. Mä en ihan tarkkaan tiedä, mikä on identiteettipolitiikkaa, ja sitten usein sanotaan näin, että Suomi on niin pieni kansa, että täällä pitäisi olla kaikkien samaa mieltä. Mä en ajattele niin, koska erimielisyydellä on usein se hyöty, että kun on niitä eri kantoja, niin joku niistä sattuu olemaan se oikeakin kanta sitten, ja todistaa, nähdään sitten tulevaisuudessa, että se todistetaan oikeaksi. Mutta meillä pitäisi olla se neuvottelumekanismi. Että niitä erimielisyyksiä saa olla ja pitää olla, mutta meillä pitää olla se tapa, millä niistä keskustellaan ja sivistyneesti keskustellaan. Ja kyllähän monet haikailee tuolla eduskunnassa vähän sitä vanhaa eduskunnan kahvilan tunnelmaa, missä ehkä vielä enemmän poliitikotkin sekoittu toistensa pöytiin ja oli kavereita sitten sen istuntosalin ulkopuolella ja muuta. Että kyllä meillä on tässä suomalaisessa politiikassa päätöksentekomekanismissa joku hieno traditio. Ja ehkä jopa tuolla AY- ja työnantajien puolella, jos ajattelee sieltä niin kuin sopimusjärjestelmiä, niin ei niitä kannata ihan romukoppaan heittää. Me tarvitaan niitä. Joo, ehkä mä haen siis tietyllä tavalla, no ehkä mahdollisen edeltäjäsi, eli Niinisten tämä tolkkukeskustelu, että okei, toki on niin kuin niitä hulluja ja sitten ehkä väärässä olevia ja ei välttämättä siis väliä kompromissi missään tapauksessa oikein, mutta on sillä tietyllä tavalla sillä jonkinlaisella maltillisella arvojohtajuuden juurella sitten paikkansakin sitten, tai ainakin niin kuin erilaisuuden sietämisessä, niin kuin sanoit. No sillä on, ja mä, kun viime hallituskaudellakin paljon puhuttiin jengeistä ja jengiväkivallasta ja muuta, ja Ruotsissa oli tämä räppäri Einarin murha, niin mä sitten asiasta kiinnostuneena ulkoministerinä kutsuin eri ihmisiä, myöskin kokemusasiantuntijoita nuorten parista, sitten näitä suomalaisia räppäreitä, asemanlasten edustajia, poliiseja, nuorisotyöntekijöitä Säätytalolle kerran tuonne ulkoministeriöön. Me istuttiin alas ja mietittiin, että voisiko tämmöinen samanlainen väkivaltaongelma, missä ihmisiä ammutaan kadulle, niin toteutua Suomessa. Ja puhuttiin ja kuultiin koulun näkökulmaa ja kuultiin sosiaalityöntekijöiden ja nuorisotyöntekijöiden näkökulmaa. Sitten kuultiin näitä nuoria, todella liikuttavia ja koskettavia puheenvuoroja heidän omasta niin kuin kokemuksestaan ja miltä se näyttää, miltä myöskin maahanmuuttajien nuorten näkökulmasta näyttää. Ja sitten yhden näistä keskusteluista lopuksi nuori kaveri tuli sanomaan, että kiitos, että teit turvallisen tilan tälle keskustelulle. Mä sanoin, että mitä sä tarkoitat? Hän sanoi, että hän ei ole voinut koskaan puhua näistä asioista, ei kotona, ei koulussa, ei kavereiden kanssa, ei tietenkään sosiaalisessa mediassa eikä julkisuudessa.
Ja mä ajattelin, että oho, että ulkoministerin tilaisuudessa Säätytalolla joku sanoi, että tämä on ensimmäinen turvallinen tila, mistä näitä voi puhua niin kuin sille oikeasti, mitä ajattelee. Ja silloin ajattelin, että hei, että tämä on nyt vain yksi keskustelu monien joukossa, mutta näitä keskusteluja tarvitaan paljon lisää, jotta tähän niin kuin, jos tämä yhteistoiminta ja yhteisymmärrys siitä, mitä ongelmaa ollaan ratkaisemassa, niin kuin sekin kasvaisi. Mm. Joo, toi on toi, siinä yhdistyy ehkä sitten tätä, jotkut puhuu turvallisesta tilasta tietyllä tavalla semmoista niin kuin väistämisvelvollisuustematiikkaa käyttäen, että tavallaan kun joku tavallaan erityisen kokeva ihminen puhuu, niin muiden pitää sitten olla kommentoimatta mitään, niin siinäkin omat vaaransa, mutta ilman muuta semmoinen niin kuin viha tai huutelu tai tota vaientaminen, niin se ei ole kyllä hyvä asia, että joku auktoriteetti siinä varmaan siis on hyvä olla välissä. Niin se, joo, eihän se ole pelkkää puhetta, vaan siinä on kanssa ehkä tämä aktiivisen kuuntelun tai myötäkuuntelun elementti, että mä olen usein kokenut niin, ja tässä yhteydessä erityisesti, kun nuori sanoi näin puhe, että kiitos, että loit turvallisen tilan, niin kyllä mä ajattelin, että luotiin tila, jossa ihmiset kuunteli toisiaan. Hmm. Että se turvallisuuteen kuuluu myös se, että siinä on sitä myötäkuuntelua tai empaattista kuuntelua, missä sitä ikinä halutaan sanoa, että se on yksi osa sitä hyvää keskustelua. Joo, tätä tavallaan niin kuin Agoran tai kansalaismielipiteiden torin puutteen ongelmaa mä joskus mietin, että tavallaan kun ennen Twitteri mun mielestä niin kuin vähän sellainen ehkä vasemmistosuuntaan pilalla, että tavallaan ei sitten saanut tavallaan sitten ehkä oikeasta puolella sanoa mitään, ja nyt se on ehkä tietyllä tavalla vähän toiseen suuntaan ja tavallaan, mutta meillä ei oikein ole semmoista tätä niin kuin vapaan suoran keskustelun foorumia, jossa tavallaan hieman soraäänetkin, jos mahdolliset. Mä oikein tiedän, miten tuon ongelman voi ratkaistakaan. No, jotkut väittävät, että TikTok olisi sellainen foorumi, mutta, ja mä oon jopa TikTokissa, mutta kyllä mä niin sitä kommenttipalstoa, kun mä katson, jos Twitterissä ääripäät on näin, niin kuin niin. TikTokissa on näin, että se on ihan totta. Siis mä luotan hirveästi, en niinkään sosiaalisen median, vaan siihen oikeaan kohtaamiseen, että livenä ollaan yhdessä jossain tilassa, ja sitten käydään läpi. Mulla on ainakin itsellä niin kuin siitä älyttömän hyviä kokemuksia, että ihmiset sellaisessa tilanteessa niin kuin pakottautuu ymmärtämään toisiaan. Joo, ja kyllä tietyllä tavalla tämä korona teki sen etämaailman, ja nyt on sitten kova kaipuu palata sitten ihmisillä samoihin tiloihin, että toivottavasti se nyt tavallaan tuo takaisin tätä menetettyä maailmaa, jossa samassa tilassa puhuttiin. Kyllä. Ehkä tuosta, että olet paljon ollut maailmalla, mä itsekin ollut siis 13 vuotta Lontoossa ja vuoden Jenkeissä, niin se tuo aina tiettyä toiseutta tai erilaisen kulttuurin ymmärrystä, että aina voi sitä ammentaa. Niin mitä sä näkisit, että oot tuolla maailmalla oppinut tai mitä on tullut ja tullut reppuun sit mukaan? No mä muistan, kun olin aikana tuolla Vuotossouduissa ja Iijoki-soudussa on vieläkin, niin siellä oli tämmöinen Heikki, olikohan Ylikuijala tuolta Tornionjokilaaksosta, ja hänen, oliko isoisänsä, sitten oli reillä vienyt tervaa Pietariin, ja isoisältä oli sitten kysytty, että mitä sä oot siellä maailmalla oppinut. Ja hän oli sitten vastannut, että no sen hän on maailmalla oppinut, että ei maailmalle kannata oppia lähteä viemään, kyllä maailmalla osataan. Ja tämä on niin kuin monessa paikassa mulle tullut mieleen tämmöisen vanhan miehen mulle kertoma viisaus, että maailmalla osataan aika paljon asioita. Ja siellä voihan sinne vähän oppiakin lähteä viemään, ja mielellään me usein ollaan karttakeppi kädessä ja opettajan roolissa, mutta siellä näkee monia asioita. Puhuttiin sitä Darfurista, niin siellä näkee esimerkiksi sen, että siellä on tämmöinen perinteinen sovittelumekanismi konflikteille, joka on sitten täysin häipynyt näiden Kalashnikov-sotien ja uuden aseistuksen alle ja muuta, mutta kun se sieltä kaivaa esiin, niin siellä on riitojenratkaisumekanismi, joka on ihan vanhaa järjestelmä, jolla he on kylien välisiä ja alueiden välisiä riitoja ratkaisuja. Ei, kun rauhaa rakennetaan, ei rakenneta niin kuin tyhjyyden päälle, vaan rakennetaan jo vanhaan käsitykseen siitä, miten yleensä neuvoteltiin, miten rauha rakennettiin. Ja siitä voi olla paljon semmoista niin kuin traditionaalista tietoa esimerkkinä, joo, että maailmalla voi oppia. No, kuka näistä tätä suomalaisista on sun mielestä ollut paras presidentti? No mä sanon, että onneksi ei käydä kilpailua menneitä presidenttejä vastaan, koska kaikilla on ollut hyvin, mutta totta kai on ollut paljon draamaa Suomen historiassa, ja tietysti jos mä mainitsen muutaman, niin se Ståhlbergin rooli koko meidän perustuslain rakentamisessa, ja sitten hänen siellä
vielä 30-luvun alkuun sattunut tämä kyyditys, jossa sitten eläkkeellä olevaa presidenttiä lähdetään viemään itärajan suuntaan niin kuin karmeita tapahtumia, että hän todella taisteli oman näkemyksensä puolesta ja Kansallisteatterissa oli hieno esitys, tämä ensimmäinen tasavalta, jossa tätä Ståhlbergin elämää vielä käydään läpi. Ja tietysti sitten tulee Risto Ryti ja se draama mieleen, jossa sitten hän ikään kuin tekee sopimuksen paholaisen kanssa, tässä tapauksessa Natsi-Saksan kanssa, ja pitää siitä kiinni sitten viimeisen asti, kunnes valta vaihtuu, erittäin vaikeissa olosuhteissa toiminut ja ehkä omia poliittisia ajatuksiakin vastaan, eikä ihan mikään Natsi-Saksan suuri ihailija koskaan ollut. Ja tietysti sitten Paasikivestä täytyy sanoa, että ainakin jätti jälkeensä hyvät päiväkirjat, että ainakin sana oli hallussa. Joo, toi Risto Rytin tilanne siis oli semmoinen, että jatkosodan aikana niin kuin, Hitler vaati siis tavallaan niin kuin, Suomen ehdotonta liittymistä tavallaan tähän akselivaltioihin, ja sitten tavallaan presidentti teki omissa nimissään sopimuksen ilman eduskuntaa Hitlerin kanssa, että saadaan ne aseet, voidaan käydä Venäjää vastaan sotaan, mutta sitten koska Hitler ei ymmärtänyt demokratiaa, että tavallaan sitten se oli nimenomaan presidentin välinen sopimus, niin eduskunta pystyi sitten katkaisemaan tämän suhteen. Kyllä. Joo, se oli aikamoinen neuvotteluuhraus kyllä. Joo, eli tässä onko sitten ehkä maailmalla niin kuin jäänyt valtion päämiehiä tai poliitikkoja tai muita vaikutusvaltaisia ihmisiä mieleen? No mulla on silloin, kun mä tein YK:lle 6 vuotta töitä näillä maailman konfliktialueilla ja selvitin myös sodan ympäristötuhoja näillä alueilla, niin mulla oli loistava tuki YK:ssa ja se oli YK:n pääsihteeri Kofi Annan, ghanalainen pääsihteeri, joka niin kuin uskalsi YK:n nimissä toimia ja haastaa eri toimijoita, haastaa myöskin suurvaltoja ja jotenkin ihailin sitä hänen tapansa olla hyvin systemaattinen, hyvin rauhallinen, mutta hyvin rohkea siinä YK:n pääsihteerin roolissa. Ja mä oon aina ajatellut sitä, että YK:n pääsihteerillä on niin kuin vaativa tehtävä, että hän on se maailman rauhan tae, että hän on se henkilö, jonka harteilla lepää se, että YK toimii rauhan puolesta ja vaikeat konfliktit pyritään YK:n turvaneuvostossa ratkaisemaan. Ja niin kuin tiedetään, YK on nyt aikamoisissa vaikeuksissa Ukrainan Venäjän hyökkäyksen vuoksi ja Ukrainan tilanteen vuoksi ja näin poispäin. Mutta Kofi Annanista ja sellainen olo, että hän oli aina ja hän henkilökohtaisesti niin kuin kiitti. Esimerkiksi jossain, kun oli ollut jossain vaikeassa tilanteessa ja saatu se sumplittua ja muuta, niin hän oli se ensimmäinen, joka tuli sanomaan, että hienosti vedetty. Joo, toi YK-edeltäjä Kansainliittohan antoi Ahvenanmaan Suomelle eikä Ruotsille. Mä en tiedä, onko siihen perehtynyt, mutta sitä täytyykin siitä tehdä muuten siitä neuvottelusta jakso erikseen. Se on niin kuin mielenkiintoinen tilanne ja nythän saa nähdä, miten niin kuin Ahvenanmaan kanssa käy tässä sitten Suomessa. Kyllä, ehkä tärkeintä on se, esimerkiksi kun me lähdettiin NATO-neuvotteluihin Brysseliin, sitten näihin muodollisiin neuvotteluihin, niin otettiin Ahvenanmaan edustus mukaan. Ja oli siinä sitten puheenvuoroja tai ei, niin se, että ollaan mukana delegaatiossa, niin sille annettiin valtavan suuri arvo. Ja on aina sanonut, että Ahvenanmaan turvallisuutta ei kannata ratkaista ahvenanmaalaisten yli, vaan ahvenanmaalaisten kanssa. Ja siinä on hirveän suuri ero. Meillä täällä mantereella on usein semmoinen olo, että nyt ruvetaan vähän huseeraamaan näitä Ahvenanmaan asioita tässä. Siellä asuu ihmisiä ja heillä on omat käsityksensä ja oma kantansa ja oma historiansa, mutta heitä kiinnostaa myöskin turvallisuus. Ja koska tahansa, kun heidän kanssaan käy keskustelua, niin kun asiallisesti mennään turvallisuus edellä, niin he ymmärtää täysin sen argumentin. Joo, hieno homma. Pitäisikö minun tehdä näitä muitakin jaksoja? Tässä tulee niin kuin ehkä historiallisen tasainen tästä presidentinvaalikampanjasta. Mitä odotut tässä vielä, että tulee käänteitä vastaan? No ainahan näissä käänteitä tulee, draamaa tulee ja draaman kaari etenee, mutta ehkä näin, että tässä on ollut tasaisia kamppailuita historiassa aikaisemminkin, sellainen voi tulla. Voi tulla hyvää keskustelua, itse odotan sellaista. Toivon melko vähän mudanheittoa, koska ollaan tämmöisessä vaikeassa tilanteessa. Uskon, että suomalaiset ymmärtää sen valittavan presidentin merkityksen sitten rauhan ja turvallisuuden kannalta myös. Että tässä ollaan niin kuin oikeastaan ehkä enemmän kuin aikaisemmissa presidentinvaaleissa ne presidentin avainkysymysten, avaintehtävien äärellä, eli ulko- ja turvallisuuspolitiikan äärellä. Joo, hieno homma, mutta saapa nähdä mitä käy, ja tosiaan ehkä sen verran paljon sitä, että mä oon yhden kerran sua aikaisemmin äänestänyt. No niin, kiitos siitä. Kaikki tuki tarpeen aina.
Joo. Kiitoksia. Mulla on ollut vieraana Pekka Haavisto, mahdollinen tuleva presidentti. Ja nyt kun siirrytään sitten tuonne sisäpiirin puolelle ja keskustellaan vielä lisäaiheesta. Kiitoksia vieraanasta. Kiitoksia. Oli mukava olla täällä.